terve! Meikä tekee nyt ison jouskari. Se on ihan sama millä tekee, mutta kunhan niitä tulee tällainen. 1, 2, 3, 4, ehkä 5. Voi tuo. Näin. Näin. Meikä tarvii noita nuolia. No vaikka ton verran. Noin. Otas tohon. Ruutia tohon. Ei kuulu tähän näin tätä. Noin. Otan paneelta tohon. Mitäs tänne vaikka heinä. Noin. No. Sitten. On toinen tästä. Siinä on iso jouskari.